kiinnitys. Eli näin. Tänne ja... No. Tää voit ottaa tän keittiön vaikka sillä. Se on tämmönen pieni siellä. Aloita tuota toisesta reunasta. No silloin alkuunsahan me tultiin niin kuin näytelmää tekemään, että oli lehdessä ilmoitus, että haettiin näyttelijöitä, lavastajia ja teatteri, siis näytelmästä kiinnostuneita ihmisiä. Et sitä vartenhan me niin kuin alkuun tultiin, mutta tässä matkan varrella niin tää on poikinut yhtä sun toista muutakin kuten tätä siivousta. Niin, eikö mä ollut 6, kun mä olin ekassa näytelmässä? Joo, sä nyt 6, sä täytit 6, kun me muutettiin tänne ja sittenhän me tänne heti tultiin sen jälkeen. Ja seuraavana kesänä oli sitten ensimmäinen näytelmä ja sen jälkeen niitä on sitten riittänytkin, että on joka kesä ollut ja talvella vielä. Ja aina sä oot halunnut niin jatkaa, kun mä kysyin, että vieläkö haluat vai joko tää lopetettaisiin tää touhu, niin sä oot aina sanonut, että ei lopeteta, että jatketaan vaan. Se on niin kiva, kun saa esittää sitten yleisölle ja sitten on aina niin kuin eri näytelmissä eri rooli ja sitten ne on eri paikoissa, niin kuin kesäisin on ulkona ja talvisin sisällä. Joo, tuosta olisi vielä jatkaa. Tuossa vähän vielä toi toinen sali pitäisi vielä muuttuilla ja eteinen vissiin oli sulla. Jatketaanko? Joo. Okei.